niin sisaret ja veljet. Tämä laulu, joka on sydämellinen, on laulu, jota varmaan hyvin harvoin viime aikoina laulettu missään. Se tuli tuolta ihan Mustin käsitöksi ja varmaan ehkä sen tähden, että se aihe, joka sydämellinen tuli, liittyy niin vahvasti tähän lauluun. Mulla on sydämelläni erikoisesti semmoinen hiljainen Jumalan edessä viipyminen ja syvä nöyrtyminen Jumalan edessä ja Jumalan äänen kuuleminen. Ja tässä osassa Raamattu antaa meille yhden henkilön, joka oli tavattoman armoitettu tässä asiassa. Nöyrä, hiljainen ja kuunteli Jeesusta. Hän on Betania Maria. Ja tästä on erittäin ihana laulu. Siitä osasta, mikä meillä on Jeesuksessa, Kristuksessa. Marian lailla sain osan paikan. Betania Maria on erittäin kiinnostava persona. Te tunnette hyvin varmaan sanoma hänestä ja myöskin hänen sisarestaan ja hänen veljestä Lasaruksesta. Maria on erityisesti ollut sydämelleni ja haluaisin jakaa jotain tästä sanomasta teidän kanssanne. Sekä Matteus, Markus että Johannes kertovat kaikki tästä henkilöstä, joka suunnattomasti rakasti Jeesusta. Voisi sanoa, että se oli hänen aivan niin kuin tunnusmerkkinsä, hän rakasti Jeesusta. Ja koko tämä koti oli semmoinen koti, missä Jeesus kävi erittäin usein ja näyttää siltä, että kun hänellä oli ollut jotakin pettymystä ja vaikeaa, niin hän kävi juuri Betanian kodissa, jossa nämä sisarukset asuivat. Mä luen täältä ensin Markuksen evankeliumista. Matteushan kertoo myöskin tästä ja Johannes 14. luku. Ja jakeesta 3 eteenpäin. Ja kun hän siis Jeesus oli Betaniassa Pitalisen Simonin asunnossa, tuli hänen ateriaa ollessaan nainen mukanaan alabasteripullo täynnä oikeata kallista nardusvoidetta. Hän rikkoi alabasteripullon ja vuodatti voiteen hänen päähänsä. Johanneshan täydentää tätä sanomaa evankeliumissa 18. luvussa toteamalla, että mä sanoisin nyt tämmöisen tulkinnan tähän, että ilmeisesti tämä sydämen rakkaus Jeesukseen valtasi niin Marian, että hän sitten voiteli myöskin, niin kuin Johannes kertoo, Jeesuksen jalat. Se on selvä asia, että jos me olisimme jossakin tilanteessa, missä Jeesus on ja toimii, niin tuskipa kukaan kertoisi aina ihan kaikkea, mitä hän teki. Voi olla, että Aulis kertoisi jonkun kohdan, mikä erikoisesti kosketti häntä ja mikä hän muistaa. Ja minä taas lisäisin, ja näin syntyy tämmöinen kokonaisuus. On tärkeää nähdä, että mitään ristiriitaa tässä ei ole, vaan ihan varmasti mekin, jos Jeesus tulisi tänne ja toimisi, niin kyllä me kertoisimme niin kuin eri asioita. Me kertoisimme samoja asioita, mutta varmaan joku kertoisi semmoisia, mitä mä en ole huomannut kertoa. Ja näin syntyy se kokonaisuus, joka Raamattu antaa. Ja Johannes kertookin, että hän voiteli myös Jeesuksen jalat. Ja kun Jeesus sitten sanoo myöhemmin, että tämä tehtiin hänen hautaamista varten, kun voideltiin hänen ruumiinsa, niin hän on näköjään voidellut kokonaan Jeesuksen. Ja näin tulee tämä kokonaisuus tähän näkyviin. Mutta tässä Markus kertoo, että hän voiteli Jeesuksen päähän. Niin oli muutamia, jotka närkästyivät ja sanoivat keskenään, mitä varten tämä voiteen haskaus? Oletko muuten pannut merkille, että kun joku oikein rakastaa Jeesusta ja tekee jonkun erittäin voimakkaan asian hyväkseen, joka kysyy varoja, aikaa, todella rakkautta,
Niin sen sijaan, että se herättäisi aina ihastusta, sitäkin se herättää varmasti, jos on oikea mieli niille, jotka näkevät sen. Mutta se synnyttää myös kritiikkiä. Mitä varten tämä voiteen haaskaus? Olisihan voinut myydä tämän voiteen enempää kuin 300 denariini antane köyhille. Tiedän, että jokainen varmaan, melkein jokainen ainakin tietää, että denari oli sen ajan tavallisen miehen päiväpalkka, eli vuoden palkka siinä meni. Ja he toruivat häntä. Mutta Jeesus sanoi, antakaa hänen olla. Miksi pahoitatte hänen mieltään? Hän teki hyvän työn minulle. Köyhät teillä on aina keskuudessanne. Huomauttaisin, että siellä erikoisesti Juudas on suruissaan siitä, että kun köyhiä pitäisi auttaa. Ja siis tässä on erittäin rakas, mutta terävä kärki tässä Jeesuksen sanassa. Köyhät teillä on aina keskuudessa. Milloin tahdotte, voitte heille tehdä hyvää. Mutta minua teillä ei ole aina. Ja sitten se, joka leimaa koko tätä todistusta, niin hän teki minkä voi. Hän teki minkä voi. Edeltä käsin hän voiteli minun ruumiini hautaamista varten. Totisesti minä sanon teille, missä ikinä kaikessa maailmassa evankeliumia saarnataan, siellä sekin, minkä tämä teki, on mainittava hänen muistuksensa. Valtava profetia, jota Jarkko Nieminenkin toteuttaa tässä nyt juuri tällä hetkellä. Julistan evankeliumia ja kerron tästä rakkaudesta, mitä Maria osoitti Jeesukselle. Minua kiinnostaa se, että Maria, joka saa tämmöisen ehkä huikeimman tunnustuksen, minkä nyt voisi saada, jonka mäkin ottaisin mielelläni. Hän teki minkä voi. Jeesukselle. Sanoisin ystävä, että ei sillä ole niin kovin suurta arvoa, jos minä sanon, että tein minkä voi. Eikä välttämättä silläkään, jos joku toinen sanoo sen, koska me emme tunne toisen mielialaa ja toisen mahdollisuuksia ja fyysisiä, henkisiä voimavaroja, lahjoja. Mutta kun Jeesus sanoo, että joku teki minkä voi, niin se on niin ja se on totta. Siinä ei ole mitään korjaamista silloin. Huomaa, Maria ei Raamatun mukaan, ei hänestä tullut naisprofeettaa koskaan. Ei hän pyrkinyt esille, se ei ollut hänen tehtävänsä. Hän tuli esille rakkautensa kautta, jota hän koki Jeesusta kohtaan. Ei siis ollut kysymys siitä, että hän olisi ollut joku opetuslasten sisärinkiläinenkään. Hän oli tavallinen arki-ihminen, hiljainen, mutta hän rakasti todella Jeesusta. Eli kyse ei ollut tuloksista ensisijaisesti, voimasta, taidosta, vaan kaikkein tärkeimmästä, elämän laadusta ja sydämen elämästä, antautumisesta, sitoutumisesta yksin Jeesukselle. Sisäinen elämä Kristuksessa, ystäväni, oletko ymmärtänyt? Se on numero yksi. On hyvä, että ollaan taitavia. Sitäkin tarvitaan. Tuloksellisia, voimakkaita. Se ei kuitenkaan koskaan Raamatun opetuksen mukaan ole ykkösasia. Sydämen rakkaus ja antautuminen Jeesukselle niiden voimien ja lahjojen mukaan, mitä meillä on, se on ja tulee olemaan vapahtajalle numero yksi. Huomaa, on suurta olla kutsuttu Jumalan työlle. Ja on tärkeää rakastaa tehtävää, jonka Jumala itse kullekin antanut. Ja myös tyytyä siihen talenttiin, minkä on saanut. Mutta koskaan tehtävä ei saa mennä ohi Jeesuksen. Tiedätkö, ihan varmasti on paljon Jumalan omia, jotka uurastavat, tekevät suuremmoista työtä. Mutta Jeesus jää aika paljon sivuun. Tiedän, että on suuri lahja ollut minulle se, että Jumala kutsui nuorena evankeliumin työhön. Mutta työni ei ole tärkeämpi kuin Jeesus.
Ja kun ollaan rehellisiä, monta kertaa meidän puurtaminen ja touhuaminen on meille tärkeämpää kuin vapahtajan edessä viipyminen, rukouksessa, sanan ääressä. Palaan tuohon valtavaan tunnustukseen. Sanoin, että olisin iloinen, jos voisin saada joskus semmoisen tunnustuksen. Hän teki, mikä voi. Huomaat, Raamatun mukaan hän tuli siunaukseksi monille ihmisille. Ja kaikkein suurinta on, että hän tuli siunaukseksi Jeesukselle. Jeesushan sanoi, että hän teki tämän minun hautaamistani varten. Hän tuli myös toisille. Johannes 12.3 kertoo, että kun hän on siellä pitalisen Simonin asunnossa ja Maria vuodattaa tämän voiteen, niin olet ehkä pannut merkille, sanotaan nimenomaan, että huone tuli täyteen voiteen tuoksua. Raamattuhan kertoo, että se oli tuollainen kallisarvoinen voide, jonka hän alabasteri pullon rikottua vuodatti Jeesuksen päähän ja jalkoihin ja niin edelleen. Siitä tuli ihana tuoksu. Mutta mä en mitenkään usko, että tämä ulkoinen tuoksu oli se ykkösasia, jonka Raamattu oikein mainitsi, että huone tuli täyteen voiteen tuoksua. Siinä on kuulkaa paljon syvempi sanoma kuin tämä ulkoinen. Siellä on Raamatussa Korintolaiskirje 14.26, että kun te tulette yhteen, kuuntelepa nyt tarkasti, testaa itseäsi vähän, millä mielellä tulit. Jokaisella on jotakin annettavaa. Ja siellä kyllä sanotaan, kenellä on virsi, laulu, opetus ja niin edelleen. Mutta tulemmeko ajatelleeksi, että sellaisenaan kun me tulemme tänne, ilman mitään laulua tai todistusta, jokainen tuo jotakin mukanaan, tahto tai ei. Tuot rauhaa, tasapainoa, anteeksi antavaa mieltä tai päinvastoin. Voi, mikä salaisuus on siinä kokouksen ilmapiirissä, jos kaikki, jotka tulevat sinne, ystävät, tulevat rukouksesta. Puhdistetuin sydämiin. Täynnä rauha. Siis se on ihan selvä, te tuotte rauhan mukananne, joka Jeesus on antanut. Ja evankeliumin sanoma voi kirkkaan lampun tavoin valaista, koska olet tullut ja tuonut mukanasi Kristuksen täyden siunauksen. Ajattele päinvastoin, jos tulemme anteeksi antamattomalla mielellä, tyytymättöminä. En mä nyt luettele näitä ikäviä asioita, mutta sata varmaa on, että sekin vaikuttaa siihen ilmapiiriin, mihin me kokoonnumme. Ja on ihana asia, että löytyy niitä Jumalan lapsia, jotka ovat ehkä hyvin hiljaisia, että paljon puhuu ja muuta. Mutta oletko pannut merkille, kun kättelet heitä ja näet heitä, niin he tuovat semmoisen rauhan, hyvän olon. Tuntuu oikein, että voi kiitos Jeesus, kun tuokin ystävän tuli tänne, että tuli taas hyvä mieli. Kuule, Jumalalla on paljon erilaisia astioita, jos näin sanoisin, ja hän sitten valitsee, millä tavalla hän kirkastaa itseänsä kunkin kautta. Mutta varmaa on, että me tuomme mukanamme aina jotakin. Maria toi ei vain sitä kallisarvoista voiteen tuoksua, joka ulkoisesti vaikutti. Varmaan sekin oli mukava, että siellä oli hyvä tuoksu. Ei siinä mitään. Mutta kuule, ei se riitä, että on ulkoiset parfyymit ja tuoksut, vaan täytyy olla se sydämen rakkauden tuoksu. Ja uskon, että siitä oli kysymys tässä. Huone tuli täyteen. Mä nyt käännän tämän mielestäni suomeksi, jos mä nyt sanoisin näin. Huone tuli täyteen rakkauden tuoksu Jeesusta kohtaan. Se oli pysäyttävä. Eli hän oli siunaukseksi ennen kaikkea Jeesukselle. Hän oli siunaukseksi huoneessa olijoille. Ja tämä huippu sitten vielä, missä ikinä kaikessa maailmassa evankeliumia julistetaan. Tämä on siellä mainittava hänen muistoksensa. Uskon, etten sano yhtään väärin, jos ihan väitän, että Maria ei etsinyt tällä teollaan minkäänlaista arvoa ja kunniaa. Se oli puhdas rakkauden teko, joka perustui siihen, mitä Jeesus hänelle merkitsi. Todellinen rakkaus ei etsi kunniaa, ei palkkaa, ei mitään tällaista.
Ja uskon, että Maria ei osannut ollenkaan ajatella, että kerran ympäri maailmaa saarnataan tästä, hänen teostansa. Tiedätkö, kun sä teet joskus vaikka kuinka vähäpätöisen sydämen syvän rakkauden teon Jeesukselle, taikka Jeesuksen tähden, Jeesuksen rakkauden kautta jollekin ystävällesi. Se voi olla asia, ja se on asia, joka merkitään ylhäällä. Mä uskon, että Maria on hämmästynyt kerran iankaikkisuudessa. Kun hän saa kuulla, voi hyvänä aikaa, mitä satoa tuo teko tuotti. Yhden pullon ja voiten rikkominen. Mikä tulos? Ympäri maailmaa. Tiedän, että tämä teksti on innoittanut monia saarnaajia. Ja se on vetänyt monia Jumalan omia lähemmäs Jeesusta. Uhrautumaan Jeesukselle. Pistämään laskelma pois, mitä tämä maksaa minulle. Ei vain taloudellisesti, vaan aikamme, tunteemme. Läpi vuosisatojen vaikuttaa. Uskon, että loppuun saakka niin kauan kuin seurakunta on maan päällä. Tämä tuoksu, se tuntuu ja innoittaa ihmisiä. Eli Maria saavutti valtavan asian. Hän oli siunaukseksi toisille, Jeesukselle ja meille kaikille. Kaikkialle, missä evankeliumin sanoma julistetaan. Voimme sanoa, että hän pääsi todella pitkälle. Minkä tähden hän pääsi? Senkö tähden, että hän oli profeetta? Senkö tähden, että hän oli hyvä todistaja? Senkö tähden, että hän oli valtava Jumalan ihminen julkisuudessa? Ei. Rakkauden tähden. Tämä on meidänkin mahdollisuutemme. Siihen tarvitaan varmasti syvää Golgataa ja sen näkemistä. Voitko sinä sanoa, että olen tehnyt minkä voin? Mä luulen, että sen tietää vain Jeesus. Mulla on tullut mieleen semmoinen laulu, jota valitettavasti ainakaan muista, että olisin koskaan kuullut ja nähnyt suomeksi. Se on usein vallannut sydämeni. Ja nyt kun mä ajattelin tätä Jeesuksen sanaa, hän teki minkä voi, niin ajattelin itseäni ja elämääni. Ja muistin tuon laulun. Mä koitan sanoa sen lyhyesti, sen pääsanoman sieltä. Kun minä hiljaa mietin Golgataa ja mitä Jeesus on tehnyt minulle, niin minut valtaa semmoinen pyhä harras halu, että voisin tehdä jotakin Jeesukselle. Ja sitten kertoisi ja sano, olenko pelastanut jonkun ihmisen kuolemasta, jonkun hänen harhailujensa tieltä. Ja vastaus. Minä aivan varmasti olisin voinut tehdä paljon enemmän Jeesukselle, kun hän niin paljon teki minun edestäni. Tämä on minunkin vilpitön todistukseni näiden 10 vuosien ajalta. Tämä lauluntekijä sanoi, että olen tuhlannut paljon hyviä tilaisuuksia. Olen vain sittenkin harvoille kertonut Jeesuksesta. Miksi olen näin tehnyt? Mä en ymmärrä sitä. Sano, olenko pelastanut jonkun kuolemasta. Tämä vie meidät ystävät sinne ainoalle oikealle paikalle, ristin juurelle, pyytämään. Murra minut, Herra. Sytytä minut. Anna minulle taivaallinen näky uudelleen. En usko, että kukaan voi nousta ja sanoa, minä olen tehnyt kaikkeni. Jeesus tietää, mitä me voimme tehdä. Ja kun hän näkee myös meidän inhimillisyytemme ja rajoituksemme, voi olla, että hän tulee sinun tyköisi. Voi olla, että hän tulee minunkin tykö joskus ja sanoo, lapseni, rauha sinulle, olet tehnyt kaikkesi. Niitäkin hetkiä varmaan on, jolloin meidän resursseista, henkisistä, hengellisistä ja fyysistä voimavaroista ei voi lähteä enempää. Eikä tarvikaan lähteä. Silloin Jumala vuodattaa voimaöljyssä meidän yllemme. Sitten yksi erittäin merkittävä asia. Täällä kerrottiin nimenomaan, että arvostelu tuli heti tämän tapauksen jälkeen.
oli muutamia, jotka närkästyivät ja sanoivat keskenään, mitä varten tämä voiteen tuhlaus? Oletko kokenut joskus tätä, kun olet tehnyt kaikkesi? On vaikka yhden sielun tähden menty jonnekin kauas. Joku voi sanoa, että mitä se nyt kannattaa. Pistää noin paljon aikaa ja varoja ja kaikkea ja lähtee jonnekin kauas. Kun jos Jumala kutsuu, voi miten tärkeää se on. Usein vilpitön, todella syvästi Jeesusta rakastava ihminen saa tämän haskaussyytteen, mikä Mariakin sai. Ja kaikkein erikoisinta on se, että Matteus tarkentaa tätä. Hän kertoo tässä nyt sen, mitä taas Markus ei kertoo. Siellä sanotaan, että hänen opetuslapsistaan muutamat närkästyivät, että tämähän olisi voinut yli 300 denaarilla niin kuin hoitaa tämän homman ja antaa köyhillinen. Näetkö, miten viisaasti, mutta samalla paljastavasti Jeesus vastaa. Köyhät teillä on aina keskuudessa. Jos te köyhistä välitätte, te voitte aina tehdä heille hyvää, koska tahdotte. Mutta minua teillä ei ole aina. Tiedätkö, ystävä, että periaatteessa ei meilläkään ole aina tilaisuutta tehdä Jeesukselle. On tilanteita, joissa joku sielu voi tarvita meitä ja sanomaa Jeesuksesta. Jos me menemme ohi, se on mennyt se tilanne silloin ohi. Jeesus sanoi, minua teillä ei ole aina. Ja sitten Jeesus sanoi nuo sanat. Mä toivon, että tämä voi oikein rohkaista sinua, joka ehkä olet saanut kokea vaikeita asioita toisten taholta. Meillähän on tapana inhimillisesti puolustautua kovasti, kun joku meitä moitti. Maria oli hiljaa, mutta ajattelin, mikä siunattu asia. Kun tämä arvostelu tuli, Jeesus lähtee puolustamaan. Antakaa hänen olla. Miksi te pahoitatte hänen mieltä? Hän teki minulle hyvän työn. Minua teillä ei ole aina. Ja sitten tuo fantastinen sana, missä ikinä evankeliumia julistetaan, tämä mainitaan hänen muistoksensa. Voi miten valtava asia on, ystävä, jos Jeesus puolustaa meitä. Tiedätkö, että silloinkin kun me olemme oikeassa ja meitä on moitittu, ootko pannut merkin? Jos me lähdemme puolustamaan, niin inhimillisyytemme tähden erittäin usein me emme kykene sitä tekemään rakkaudessa, vaan lihallisuudessa. Ja mitä silloin tapahtuu? Me menetämme Jumalan voitelun. Me menetämme hengen herkkyyden, kunnes me teemme parannuksen. Mutta ei ole valtavaa, kun Jeesus puolustaa meitä. Jeesus antaa puolustuksensa meille. Jos koko ajan nämä asiat tässä nyt ensin, niin hän sai siis Jeesukselta puolustuksen. Hän tuli siunaukseksi Jeesukselle. Hän tuli toisille siunaukseksi. Ja lopuksi meille kaikille, koko maailmalle, missä tahansa evankeliumia julistetaan. Nyt haluan jatkaa ja kysyä, miksi hän pääsi näin syvälle ja pitkälle elämässä? Miten se on yleensä mahdollista? Maria esiintyy 3 kertaa Raamatussa. Ja aika erikoinen asia. Joka kerta hän on Jeesuksen jalkain juuressa. Joka kerta. Ymmärrän, että olla Jeesuksen jalkain juuressa, se on kirjaimellisestikin sitä varmasti. Ja meille se usein on sitä polvistumista ja aivan nöyränä olemista Jumalan edessä. Mutta ennen kaikkea se kysyy hiljaisuutta. Nöyryyttä, aikaa olla hänen jalkainsa juuressa. Ja se jalkain juuressa oleminen, minusta se on kuva nöyryydestä, pienen paikalla olemisesta. Ja joka kerta, nämä 3 kertaa, kun Maria yleensä mainitaan, eikö ole erikoista, oletko pannut merkille? Hän on joka kerta Jeesuksen jalkain juuressa. Sellaista ei minusta kenestäkään muusta ole sanottu. Luukas 10 ensin. Mä nyt ajan voittamiseen lue sitä, vaan toistan, koska te tunnette tämän tapauksen. Siellä on tämä Jeesukselle äärimmäisen rakas koti, Betanian koti, jossa oli velipoika Lasarus, hiljainen, vähän ehkä sisarusten komennuksen alla, ainakin Martan komennuksen alla, Martta ja Maria.
He olivat kaikki erilaisia, paitsi että Lasarus ja Maria muistuttivat toisiaan. Kummallakin oli pohjaton rakkaus Jeesukseen. Martta rakasti myös Jeesusta. Teemme vääryyttä, jos ajattelemme, että hän ei sitä tehnyt, mutta hän ei aina ymmärtänyt, että tärkeämpi kuin tehdä ulkonaisia tekoja, siivousta, ruoanlaisto ja muuta, niin tärkeämpää on myöskin joskus todella olla Jeesuksen jalkan juuressa. Siellä kerrotaan Luukas 10, jakeessa 3:8-4:2, miten Jeesus tulee sinne. Hän on ollut Jerusalemin temppelin vihkimisen muistojuhlassa. Ja ehkä muistatte tuo Johannes 10. luku. Mä ajan voittamiksi kerron vaan sen pääasian. Siellähän Jeesus joutui vastakkain juutalaisten johtohenkilöiden ja oppineiden kanssa. Ja ylipapit ovat sitä mieltä, että he ovat ihan kiihdyksissä, että miksi pidät meitä kiihdyksissä? Sano suoraan, oletko sinä Kristus? Ja silloin Jeesus kertoo, että minun lampaani kuulevat minun ääneni. Ja minä annan heille iankaikkisen elämän. Ja ei kukaan ryöstä heitä minun isäni kädestä. Valtava sanoma. Mutta te ette ole minun lampaitani. Te ette usko minun. Jos ette muuten usko, uskokaa näiden tekojen tähden, mitä minä teen. Ne todistavat minusta. Mikä oli seuraus tästä valtavasta todistuksesta? Se oli todistus juuri siitä, että he eivät olleet lampaita. He ottivat kiviä. Yrittivät heittää ne Jeesuksen päälle. Ja Jeesuksen täytyy poistua. Kun Jeesus tulee tuonne kotiin, josta mainitsin, Martta touhuaa. Meidän tulee ymmärtää, että meidänkin tulee touhuta ja tehdä ja palvella Jeesusta monella tavoilla. Mutta meidän tulee myöskin ykkösasiana olla Jeesuksen jalkan juuressa. Kuuntelemassa, mitä hän puhuu, mitä hän on asia. Mä olen ajatellut tätä ihanaa kohtaa Raamatusta, kun kerrotaan, että hän on Jeesuksen jalkan juuressa. Hän unohtaa koko tarjoilut ja kaikki jutut. Hän kuuntelee, mitä Jeesus puhuu. Voiko jotakin niin kuin aavistella, mitä Jeesus on puhunut? Minusta voi. Huomaa, Jeesus oli tosi ihminen, vaikka oli samalla tosi Jumalan poika. Hänellä oli tunteet. Hän koki asioita. Kyllä hän koki kipuja. Hän oli todellinen ihminen. Luuletko, että hän ei tarvinnut jotakin, joka edes kuunteli sieltä? On vaikea ajatella, etteikö Jeesus olisi kertonut jotakin, mitä juuri on tapahtunut. Ja Maria tiesi ilman muuta, että Jeesusta vihattiin. Ja hän varmaan pelkäsi, mitä ne tekevät vielä Jeesukselle. Ja miten meidän hänen lastensa, opetuslapsensa sitten käy. Nyt sanon oman käsitykseni. Uskoisin näin, että Jeesus kertoo tämän kaikkein suurimman sanoman. Minun lampaani, niin kuin hän sanoi noille ylipapeille. Ne kuulevat minun ääneni. Ne kuulevat minun ääneni ja seuraavat minua. Ja minä tunnen heidät. Ja minä annan heille iankaikkisen elämän. Eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestä. Jeesus haluaisi sanoa, kun tänäänkin sinulle kohtaat mitä tahansa tässä maailman ajassa, mikä edessä päin. Kukaan ei voi ryöstää sinua vapahtajan käsistä. Hänen rakkautensa on väkevämpi kuin kuolema, aivan varmasti. Hänellä on kaikki valta taivaassa maan päällä. Ja uskon, että Maria tunsi itsensä pieneksi, araksi, niiden uhkausten keskellä, joita hän kuuli Jeesukselle annettavan, kuinka meidänkin hänen omiensa käy. Ja hän varmaan on koko sielunsa ammentanut sen valtavan sanoman, että ei ole pelkoa Jeesuksen omana, hän tuntee omansa. Ja kukaan ei voi ryöstää hänen käsistään. Ja yhtäkkiä Martta havahtuu ja sanoo, että etkö sä vapahtaja, etkö yhtään käske Maria auttamaan minua. Mutta mä olen täällä yksin. Martta, Martta, moninaisista sinä huolehdit, mutta tarpeellisia on vähän, yksi ainoa. Maria on valinnut hyvän osan, jota häneltä ei oteta pois. Jälleen vapahtajan puolustus, huomatko?
Ja jälleen haaskaussyyte, huomatko? Mikä se on, aina kun Maria jotakin oikein todella on Jeesuksen luona, aina hän saa jonkinlaisen syytteen näistä asioista. Ensin, että miksi noin paljon pistettiin rahaa nyt tuohon ja eikä annettukaan köyhille. Ja nyt sitten, että miksi käsken Maria auttamaan tänne, että mä olen täällä yksin. Kuinka monelle Herra varmaan tahtoisi tänään sanoa, että kuule, tärkeämpi kuin tehtäväsi, tärkeämpi kuin se, että palvelet minua määrätyssä asiassa. Vielä tärkeämpi on, että viipit minun edessäni. Ja se, joka viipyy kauan Jumala edessä, palvelee aivan varmasti. Kiitos Jumalalle. No tästä sitten menee pari kuukautta eteenpäin, niin tulee se Johannes 11, valtava sanoma. Tässä rakkaassa vuodessa tapahtuu surullinen asia. Lasarus sairastuu. Ja sairastuu niin pahasti, että kuolee. Sisarukset ovat murheissaan ja päättävät tehdä oikein. Lähetetään sana Jeesukselle. Muistatte tämän tapauksen. Jeesus viipyy vielä paikassa. Hän tietää, mitä on tapahtunut. Ja hän tietää myöskin, mikä on isän tahto. Jeesus etsi aina isän tahtoa. Ja hän tiesi, että isän tahto on herättää Lasarus kuolleesta. Ja hän sanookin sisarille ja taka niille ihmisille, jotka tuovat viestin, että ei tämä tauti ole kuolemaksi, vaan että Jumalan poika sen kautta kirkastuisi. Valtava tavoite. Eli Jeesuksella on valmis tietoisuus isän tahdosta. Martta tulee ja kertoo tämän ensin. Hän on aina ensin. Herra, jos olisit ollut täällä, niin veljeni ei olisi kuollut. Veljesi on nouseva ylös, sanoi Jeesus. Minä tiedän hänen nousevan siellä ylösnousemuksessa viimeisenä päivänä. Näin se meidänkin epäuskoisen sanoo, että joo, kyllä niin ja niin on, mutta että nyt me emme sitä jaksa uskoa, että Jumala voisi tehdä jonkun ihmeellisen teon tänä päivänä meidän keskuudessamme. Herra vaan sanoi, että jos uskoisit Martta, näkisit Jumalan kirkkauden. Maria tulee myöskin ja lankeaa Jeesuksen eteen. Mutta huomaa jälleen, mikä ero. Ei Martta langennut Jeesuksen eteen. Ei hänen sydämessään ollut sitä. Maria vaipuu jalkan juureen ja itkee. Mitä Raamattu kertoo sitten jatkosta? Jeesus vapisee. Tulee liikutetuksi hengessään. Ja hän itkee. Raamattu kertoo vain oikeastaan 3 kertaa Jeesuksen itkee. Kun katsoo Jerusalemia, joka välitä hänestä. Jerusalem, Jerusalem, joka kivität ne, jotka ovat profeetat, jotka ovat luoksesi lähetetyt. Minä olen tahtonut koota kuin kana emo poikaset siipensä alle, mutta te ette ole tahtoneet. Hän itkee. Ja sitten tapahtuu se valtava asia. Jeesus alkaa itkeä. Toiset sanovat, katso kuinka rakas hän oli hänelle. Miksi Jeesus itki? Ensinnäkin uskon, että Jeesus säälii ihmisen tilanteita ja omiensa tappioita, kuolemaa ja kaikkea tätä. Hän ottaa osaa sinunkin surusi, aivan varmasti. Mutta se ei ole koko totuus tässä asiassa. Hän näkee sen joukon siinä. Hän on tullut auttamaan ja pelastamaan ihmiset. Ja hän näkee, että hylkävät hänet. Ja oletko ajatellut, että etujoukkona juuri tuossa joukossa on se vastustajan joukko, joka jonkun ajan päästä huutaa ristiinnaulitse hänet. Jeesus joutuu järkytetyksi hengessään. Hän näkee tämän joukon ja hän itkee. Huomaatko, Maria itkee surunsa keskellä ja purkaa kaiken sydämessä surun Jeesuksen. Teemmekö me näin? Kenen puolelle me oikein käännymme, kun tulee asioita, jotka menevät ylivoimaisesti meidän ohitsemme? On tärkeää purkaa sydämensä tuska Jeesuksen
jalkain juurissa. Ja mitä tarkoitan tällä? Ei sanoen, Herra, miksi näin on? Herra, kuinka teit näin minulle? Kuinka teit näin lapselleni? Kuinka minun puolisoni sairastaa? Kuinka niin ja niin ja niin? Ei Maria niin tehnyt. Hän vain toteaa, että jos sä olisit ollut täällä, veljeni ei olisi kuollut. Hänellä on aivan kuin semmoinen salainen ajatus, että voisiko vielä jotain tapahtua, vai onko tämä liian myöhäistä. Olla surussa kanssa Jeesuksen jalkan juurissa on sama kuin olla nöyränä. Nöyrtyä Jumalan väkevän käden alle. Ei Maria edes pysty rukoilemaan sen kummemmin. Mutta koko hänen olemuksensa on kuin ruumiillinen rukous. Oletko koskaan kokenut tällaista? Minä olen kokenut. Ei löydy sanoja. Ei pysty tulkitsemaan Jumalan edessä, kun hätä on suuri. Mitä silloin? Silloin koko sinun olemuksesi, jos olet nöyränä Jeesuksen jalkan juurissa. Se on kuin rukous, joka soi Jumalan maailmassa koko ajan. Älä sure, vaikka et löydä mielestäsi voimakasta fiilistä rukoukseesi, kun olet ahdistettu. Eihän se siitä johdu, saatko vastauksen vai ei. Se, että saat vastauksen, riippuu siitä, että Jeesus sovitti sinun syntisi, sairautesi, tuskasi, kaikki Golgatan ristille. Siitähän se on kiinni, eikä meistä. Me saamme vuodattaa sydämemme tuskan Jeesukselle. Saamme sanoa, miltä tuntuu. Jeesus ymmärtää meitä. Raamatussa on ihana sana, että Jeesus ei tarvinnut kenenkään todistusta ihmisestä, koska hän tiesi, mitä ihmisessä on. Hän oli tosi ihminen samalla, kun oli Jumalan poika. Ja siksi hänen ei tarvitse kysyä, miltä Auliksesta tuntuu. Mistä nyt Jarkolta tuntuu tuo homma tossa? Ei, hän tietää sen. Hän on paljon enemmän ja suurempi kuin voit koskaan ymmärtää ja käsittää. Tuskasi, surusi, kaikki voit itkeä hänen ristinsä juurella. Ja samalla tavalla, kun hän oli jalkain juuressa kuuntelemassa Jeesusta. Ihan sama homma. Hän on nöyrä, hän kuuntelee, mitä Jeesus opettaja sanoo. Ja sitten tämä Johanneksen evankeliumin kohta, joka tähän lopuksi otan 12. lukuun. Kerrotaan, että hän ennen pääsiäistä saapui Betaniaan sinne, missä Lasarus oli herätetty kuolleesta. Jeesus herätti hänet. Ja kerrotaan, että Maria otti naulan oikeata kallisarvoista naarusvoidetta ja voiteli Jeesuksen jalat ja pyyhki ne hiuksillaan. Ja hänen ja huone tuli täyteen voiteen tuoksua. Ja silloin Juudas, joka on kavaltava hänet, sanoi juuri tämän, miksi tätä voidetta ei myyty 300 denaria ja niitä annettu köyhille. Ja nimenomaan sanotaan, että ei hän sentään näin sanonut, että hän olisi köyhistä huolta pitänyt, vaan hän oli rahastonhoitaja ja hän otti osan siitä, mitä sinne oli laitettu. Hän oli varas, kun Raamattu sanoi. Ja silloin Jeesus jälleen puolustaa. Ja suuri joukko juutalaisia, jotka olivat tulleet sinne, niin kun näkivät, että näin paljon tämä Lasaruksen kuolesta herättäminen on synnyttänyt tulosta, ja päättävät tappaa Lasaruksenkin, niin kuin Jeesuksenkin. No pysähdyn tähän nyt tämän hänen tekonsa. Eli hän kuunteli nöyrästi Jeesuksen jalkajuurissa. Hän on Jeesuksen jalkajuurissa toisen kerran, kun suru täyttää hänen sydämensä. Ja tämä on tärkeä, kun hän antaa lahjansa Jeesukselle, kaikkensa. Niin hän on jalkan juuressa. Hän mulle se merkkaa ja kertoo siitä, ei tämä ole mitään ihmeellistä. Se perustuu rakkauteen. Hän ei etsi kunniaa siitä. Täällähän on sanottu, että tämä oli vuoden palkka tavalliselle työihmiselle. Ja sen tähden toiset katsovat, että se oli haaskausta. Ystävät, tässä on kallis sanoma, joka koskettaa meitä jokaista. Ensinnäkin alabasteria oli tuommoista helposti veistettävää marmoria, josta tehtiin tämmöisiä öljypulloja ja voiderasioita.
Ja naadusöljyhän oli kallista Intiasta, sitä saatiin kallis hinnaltaan, hyvän tuoksuinen. Ja sitä kasvinjuurista, Nardostacus jatamansi-nimisen kasvinjuurista, sitä puristettiin ja se oli hyvin kallista. Raamattu ei kerro, mutta olen ajatellut, että ehkäpä oli niin, että hän oli saanut tuon pullon joltakin. Taikka kun Lasarus oli kuollut, hän oli ehkä nähnyt kaupassa semmoisia hankkinut, pistänyt kaikki varansa siihen. Tai sitten hän suoranaisesti osti sen, kun Jeesus ei ollut vielä parantanut Lasarusta. Siellä kerrotaan, että Lasarus oli ollut haudassa 4 päivää. No oli miten oli, joka tapauksessa hän joutui varmaan harkitsemaan, että laitetaanko tämmöinen asia nyt tähän. Hän osti sen, hän voiteli Jeesuksen. Sisaret ja veljet, jätän tämän sanoman puhuttelemaan meitä. Alaposteri pullon sanoma. Katsopa, siellä oli se vaivalla hankittu kallis omaisuus ja öljy. Mutta kun se oli pullossa, se ei auttanut yhtään mitään. Se piti rikkoa. Ja kun Raamattu kertoo, se rikotti se pullo. Sitten vasta sieltä tuli se öljy. Se kallisarvoinen öljy ja se voiten tuoksu. Ystävät, meidän elämämme on kuin alabasteripullo. Tähän katoavaan olemuksemme ja ruumisemme, joka ei taivasta edes peri kerran, me saamme uuden kirkastetun ruumiin. Tähän pulloon on Jumala vuodattanut kaikkein kalleimman aarteen, pyhän henkensä. Mutta jos se on pullossa, korkki kiinni, pullo ehjä, niin kuin usein valitettavasti on. Se ei tuo tuoksua. Se ei tuo sanomaa pelastuksesta. Se ei haasta ketään taivaan tielle. Mutta kun ristin sanoma murtaa meidät, kun Golgatan veri saa meidät puhdistaa, ja me näemme arvottomuutemme Jumalan edessä. Ja saamme väläyksen siitä, mitä Jumala on meidän sisimpäämme antanut. Oman poikansa hengen, jossa me voimme sanoa Abba Isä. Me särymme, murrumme. Katso, meidän sielumme on se kuori, joka usein on kova. Se pullon kuori. Mutta kun se murtuu, voide vuotaa sieltä. Välittömästi. Olen ajatellut, miten Jesaja sanoo siellä yhdessä luvussa, että särjettyä ruokoa sinä et museerra. Ja suitsevaista kynttilä synnätä et sammuta. Katso, tämmöinen särjetty ruoko, joka on poikki. Siinä on jotain murheellista. Sillä tämänhän piti olla tämän varren ravinnon ja veden kulkutienä niin, että sinne yläosiin tulee kukkia ja hedelmää ja tulosta. On jotain murheellista, kun elämän korsi on taittunut. Mutta sydän, siitä puhutaan paljon. Jesaja sanoo monissa kohdissa, Jumalalle kelpaava uhri on särjetty sydän, nöyrä henki. Ja toisessa kohtaa sanoo, minä asun korkeudessa ja pyhyydessä ja ylhäisyydessä. Eli siellä, mihin kukaan ei yllä, mutta myöskin siellä, missä on säilytty sydän, nöyrä henki. Kun elämäsi pullo särkyy, kun murrut Jumalan edessä, kun annat Golgatan voiteen tulla ulos, sä olet saanut sen. Sä olet vastuussa kallista lahjasta, mikä sun sisimmässäsi on. Sä kannat taivasta kuule sydämessäsi, kun Jeesus on siellä. Mutta onko niin, että kuoremme on usein niin kova, niin ehdoton, että sieltä ei pääse se jumalallinen öljy vuotamaan. Öljy, joka koskettaa meitä itseämme, joka tuo toisille siunauksen ja sanoman Jeesuksessa. Me hirnymme rukouksen ja me teemme sen laulaen nyt.
Lopuksi rukoilemme vielä yhdessä. Me laulamme laulun, jota ei paljon koskaan enää kuule. Oli semmoinen aika, jolloin Jumalan kansa eli korskeudessa ja kovuudessa. Ja silloin Eeli Jokinen, tuo armoitettu Jumalan mies, joka johti niin valtavan määrän ihmisen Jeesuksen tyköön. Hän runoilee tämän laulun. Särje oi Herra sydämet meidän, valtavan henkes voimalaan. Me laulutamme ja laulutamme. Se on rukous. Se on syvä rukous. 507. Mä toivon, että laulaisesi sitä, jos sä koet, että sinä kaipaat Jeesusta erityisesti. Murrut Jumalan edessä. Haluat kuin uuden alun elämällesi. Sun ei tarvitse odottaa kokouksen aamenta. Sä voit tulla ja voimme rukoilla yhdessä. Taikka rohkenen jo sanoa, että jos joku kokee tarvitsemansa tätä ihmeellistä armoa, tehdäpä niin kuin en pitkän aikaa pyytänyt tekemään. Nousepa sitten laulun jälkeen ylös. Mennä rukoilen edessä. Sisari ja velisi on, joka on noussut ylös. Herra, kiitos Golgatan valtavasta sanomasta, Herra. Sitä jumalallisesta rakkaudesta, joka elää tänäkin päivänä, Herra, joka Pyhän Hengen kautta välittyy meille heikoille matkamiehille. Herra, kiitos, että vaikka olemme vajaita, Herra, lankelevaisiakin, Herra, voimattomia. Kiitos, että tuo kallis öljy, Herra, on annettu meidän elämäämme. Ja kun me säilymme sinun edessäsi, Herra, kiitos, että silloin, Herra, tuo taivaallinen armo virtaa ulos. Herra, kiitos, että myöskin saamme pyytää sitä suurta armoa, että Pyhä Henki pääsee hallitsemaan meidän sisimmän elämämme temppeliä. Herra, kiitos, että sinä asut meidän sydämissämme, Herra. Herra, me tahdomme luovuttaa, Herra, sinulle hallinta, vallan ja oikeuden elämässämme. Herra, kiitos, että se, mikä annetaan Kristukselle, ei koskaan ole haaskausta. Herra, se on suurinta, mitä voimme tehdä. Se on etuoikeutemme, Jeesus. Herra, me nostamme katsemme ristille tänä päivänä. Herra, me nostamme katsemme, Herra, tyhjän hautaan, Herra, joka julistaa voittoa. Ja ennen kaikkea, Pyhä Henki, kohota katseemme valtaistumille, jossa juuri nyt Isän oikealla meillä on sellainen esirukoilija, jonka rukoukset Jumala kuulee aina. Kiitos Golgatan verestä, joka on suojamme tänäkin hetken. Tässä olemme, Herra, ja pyydämme jättää toinen toisemme, itsemme, sisaremme ja veljemme, sinun kalliin armosi varaan. Kiitetty olkoon, Herra, sinun pyhä ja kallis nimesi, ja opeta elämän arjessa elämään jalkaisi juuresta, nöyrynä hiljaisena, antamassa aikaa vapahtajalle, hoitaa meitä ja sielujamme siihen kuntoon, jossa meidät tunnetaan niiksi, jotka ovat olleet Jeesuksen seurassa. Olkaa siunattuja Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahan vuotaneessa sovittuneessa. Amen.